Nyt tässä me ihaillaan yhtä tulevaa lintuveistosta. Tämä näyttää ihan metsolta, Keski-Suomen maakuntalinnulta. Mikä sinut sai tekemään metson? No kun me tuli sieltä Jyväskylästä, sieltä avajaisista, niin minä sanoin pojalle, että kuule minä taidan jättää kaikki limpun rampun tekemisen nyt ja tehdä näitä isoja töitä, koska ne on näin kysytty, että tämmöisen näyttely on niin kuin haluttu. Kyllä. Sitten rupesin ajattelemaan, että mikä se olisi, mitä minä tekisin. Ja vihdoin viimein se kirkastui, tai aika äkkiä kirkastui, että ne on taistelevat metsot. Sehän on niin kuuluisat taulu se. Kyllä. Minä halusin tehdä sit taistelevat metsot, ja tässä on nyt ensimmäinen tässä tilanteessa. Ja tää on nyt sulla tämmönen pieni atelje tässä sun kuistilla. Ja sementtityöt mie tein tuolla puutarhassa. Aloitin heti silloin kesällä tehdä ne teltta ja siellä tein tämän sementtityön. Mutta eihän siellä nyt tarkene, ne nyt sitten teen tässä pienessä kuistissa, kun eläkepäivillä. Se on varmasti pitkän iän salaisuuskin, että tehän täytätte 90 ensi kesänä, muistanko oikein? 15 päivä. 15 kesäkuuta. Ja onko sitten isot puutarhajuhlat ja taistelevat metsät valmiina? Syntymäpäivän lahjat pitää olla valmiit silloin. Ja mikä onkaan paras syntymäpäivä, kun tekee sen itse ja saa sellaisen kuin haluaa. Kyllä. Joo, ja tässä me nähdään nyt tämä betoni tätä aihe, mutta täällä on myös tätä, millä sä koristelet, eli lasilla. Kerrotko vähän tästä sun lasitekniikasta, kun sehän on, etkö käynyt katsomassa tätä sun pihan aikaisemminkin, niin täällä on sellainen valtavan upea riikin kukko, josta tämä piha on erityisen tunnettu, joka nyt on siellä käsityömuseossa. Niin siinähän on semmoinen, että onko sulla joku sopimus teillä jonkun lasitusliikkeen kanssa, että miten te saatte tätä lasia niin kuin näin valtavat määrät? No riikin kukkoa minä sain Savonlinnasta lasiliikkeestä. Menin ja tiesin, että heillä on pihassa lava täynnä lasisirpaleita. Ja minä sain sieltä ottaa. Ja sitten minä kun jatkoin niitä, kun minä enissä tein tuon aapiskukon, mikä on tuolla ison kiven päällä, ja sitten tein riikin kukkoon. Ne enissä antoivat ilmaisiksi, mutta sitten ne rupisi ottamaan rahaa. Lappeenrannasta kiehittiin lasia ja ne rupesi tajumaan, että sä oot oikein sellainen kunnon tekijä, että ei voi enää ilmoitteeksi antaa. Mutta nyt nämä lasit, kun nämä on tuolla Punkkasalmella on kehystysliike ja mikä kirjapaino. Ne heillä on tämmöistä ohkaisempaa kuin ikkunalasi. Heillä oli ja minä olen saanut kyllä onneksi ilmaisiksi niitä lasia. Jotta lasi ei maksa mitään, mutta entäs nämä maalit sitten? Maalit ja kaikki sitten muut tykötarpeet. Ja entäs tämä lasin väri sitten? Niin tämä enissä leikataan tämä pieni lasi ja sitten se maalataan. Posliinin värille ja sitten posliiniuunissa poltetaan. Ja sulla on oma posliiniuuni? Tuossa pieni nurkassa on pieni posliiniuuni. Kyllä sinne työtä piisaa. Tämä on tämmöinen täydellinen pieni atelje, missä löytyy kaikki. Ja jos mä tässä äsken kun keskusteltiin, niin kerroittekin, että täältä yökaudet vilkkuu valot. Onko se luomisvoima sitten parhaimmillaan öisin? Ja tuossa toisella puolella asuu vävy ja kuuli kyllä joka päivä aamu kuuluu, että taas mummo valvo 3-4 asti kuulee. Niin sanoo, että mitä se kyttää minusta? Mutta sitten kun tuo luominen iskee päälle, niin sehän ei katso kelloa.
minä olen huolissaan, kun minä olen näin vanha, jotta minä valvon liikaa. Mutta ei se ole, en minä valvo liikaa, koska jos minä käyn 3 nukkumaan niin. Ja nukun 9-10 asti, niin siinähän on 6 tuntia. Hyvänen aika, he ihminen tarvitsee muuta. Ei. Ja kun minä olin eneissä valokuva ja ne tuolla kun asuttiin työelämässä, ne, yöllähän ne kuvat tehtiin, ihmiset toi päivällä rullat ja seuraavana päivänä piti valokuvat olla valmiina. Kyllä. Ne yöllä ne tehtiin, ne se rytmi on jäänyt minulle ja se pysyy loppuun asti. Ja sit kun minä otan nykyään, onneksi onko minä nyt vuoden päivät, ne otan päivän nukoset. Tässä tuli nyt pitkän ja salaisuuksiakin sitten, että ei tarvitse ajatella toi unirytmiä, että sitten uni tulee sitten, kun se tulee, ja eikä se ole niin vuorokauden ajalla niin väliä. Ei. Pääsee, että se rytmittyy niin, että saa tehdä sitä, mitä itse haluaa. Niin justissa.